Terve vaan. Nyt on torstai ja viime sunnuntai käytiin eduskuntavaalit. Tässä on nyt suurin piirtein 4 vuorokautta ollut aikaa analysoida ja miettiä niiden tuloksia. Mä ajattelin käydä ensin läpi ne puolueen kannalta katsottuna ja sitten tehdä johtopäätelmät omasta tuloksestani. Niin kuin kaikki varmasti tietää, niin sinimusta liikkeellä oli 88 ehdokasta 4 eri vaalipiirissä. Meidän tavoite oli saada yksi kansanedustaja. Se olisi vaatinut Uudeltamaalta ainakin 13 000 ääntä. Mielellään vaikka 14 000, niin varmuudella oltaisiin saatu joku eduskuntaan, mutta meidän äänimäärä Uudellamaalla oli noin 1 000. Yhteensä koko Suomessa noin 2 400. Eli kauas jäätiin tavoitteesta. Mun mielestä me ei tehty vaalityössä mitään virheitä, kaikki meni hyvin. Tietysti aina voi mennä taaksepäin vähän katsoa asioita ja miettiä, että mitä me oltaisiin voitu tehdä paremmin ja ottaa opiksi niistä asioista ja tehdä paremmin seuraavissa vaaleissa asiat. Näkyvyyttä me saatiin hyvin mediassa, ollaksemme näin pien puolue ja meidän puheenjohtaja Tuukka Kuru esiintyi eduksensa ja erinomaisesti pienpuoluetentissä. Eli mistä näistä asioista se tulos ei jäänyt kiinni. Totta kai, jos meillä olisi ollut enemmän varoja käytettävissä, kuten esimerkiksi Vapaiden liitolla, tai meillä olisi ollut varoja käytössä, kuten VKK:lla, ja samalla myös sitä näkyvyyttä, mitä VKK saa siitä, että heillä on yksi kansanedustaja. Me oltaisiin saatu paljon parempi tulos. Oltaisiin vähän tasoitettu niitä äänimääriä ja sitä eroa, mitä meidän ja näiden kahden puolueen välillä oli. Mutta emme siltä kautta päästy eduskuntaan, vaikka meillä olisi ollut enemmän varoja käytettävissä. Ja ne varathan ovat hyvin tärkeässä asemassa myös niin kuin vaalikampanjassa. Jos katsoo ihan niitä pienpuolueita, jotka ovat nousseet eduskuntaan viime aikoina, niin kyllä siellä on ollut aina rahaa taustalla, enemmän tai vähemmän. Perussuomalaisilla oli SMP-organisaatio ja varat käytettävissä, Liike Nytilläkin oli Harkimon miljoonat käytettävissä, ja sen lisäksi Harkimo oli totta kai rakentanut sitä näkyvyyttä jo parinkymmenen vuoden ajan mediassa, ja hän oli jo aikaisemmin päässyt eduskuntaan, vaikka nyt sitten ensimmäisellä kerralla eivät mennekään puolueena, mutta joka tapauksessa ovat nyt siellä puolueena. Ja 2019 avoin puolue lähes sai yhden ehdokkaan läpi. Petrus Pennanen melkein pääsi kansanedustajaksi. Toki he olivat sitten vaaliliitossa feministisen puolueen kanssa, mutta joka tapauksessa tässäkin on kyse varoista. Petrus Pennanen on tunnetusti myös miljonääri. Eli jossain määrin niin niistä, sitä äänimääräeroa voi selittää sillä, mutta ei me oltaisi siltikään päästy eduskuntaan, ei me oltaisi siltikään saatu yhtä ehdokasta, vaikka meillä olisi ollut vastaavat varat käytössä, kuten näillä aikaisemmin mainitulla. Mistä se sitten johtuu? No se johtuu totta kai siitä, että riittävän moni ihminen ei kokenut, että he haluavat äänestää sinimusta liikettä. Mun oma analyysi tässä asiassa on se, että juuri tällä hetkellä meidän tilanne täällä Suomessa ei ole niin vakava monen ihmisen mielestä, että he näkisivät sinimusta liikkeen tarpeeksi hyvänä vaihtoehtona itsellensä tai tarpeellisena vaihtoehtona, sanotaanko näin. Vielä pystytään muuttaa kehyskuntiin ja vielä pystytään siirtämään lapsia toisiin kouluihin, jossa jonain päivänä se menee siihen, että se ei ole enää mahdollista. Se ei ole niin helppoa enää. Siinä vaiheessa varmaan vaan niin sinimusta mustaliikkeen niin kannatus tulee nousemaan. Meidän puolueella on aika radikaaleja näkemyksiä aika monessa asiassa, ja se itsessänsä tietenkin myös karsii niiden äänestäjien määrää. Se on ihan selvä homma, että kaikista radikaaleimmassa näkemyksissä niin on vähiten kannatusta. Eli vaikka sä kysyisit joltain rajat kiinni aktivistilta ihmiseltä,
maahanmuuttoon liittyvistä asioista, niin aika harva kuitenkaan sielläkään on sitä mieltä, että nolla maahanmuuttajaa tavoite. Tai jos sä menet kysymään jostain vihreästä puolueesta niin kuin ilmastonmuutokseen liittyvistä tavoitteista, niin aika harva sielläkään oikeasti on niin niiden kaikista radikaalimpien keinojen kannalla. Toki meillä on ollut näitä suuria puolueita, jotka ovat näitä asioita lähteneet ajamaan, mutta jos puhutaan ihan niin kuin kansankeskuudesta, niin näillä on kuitenkin kaikista niin kuin tiukemmille toimille, niin on aika vähän kannatusta kuitenkin loppujen lopuksi. Eli kun puolueella on jotain ääripäässä olevia näkemyksiä ja tavoitteita, niin se karsii aika paljon sitä porukkaa, ketä haluaa meitä äänestää. Ja sitten kun ne lyödään kaikki siihen samaan pakettiin, niin sitten ruvetaan puhumaan siitä, että haetaan niin kuin marginaalista niitä meidän kannattajia ja äänestäjiä. Ja niitä on vaan loppujen lopuksi sitten kuitenkin aika vähän. Mutta niin kuin sanoin tuossa, se voi muuttua, jos maailmanpoliittinen tilanne rajusti heijastuu meidän tilanteeseemme täällä Suomessa. Täällä Suomessa tapahtuu jotain hyvin, hyvin, hyvin poikkeuksellista asiaa. Siinä vaiheessa moni ihminen ei välttämättä enää välitäkään, että okei, teillä on nyt niin kuin tällaisia äärimmäisiä toimia ilmastonmuutoksen eteen, mutta teillä on se nolla maahanmuuttaja tavoitteena, te olette se paras. Ja mä annan teille ääneni. Tai jotenkin jotain muuta voi tapahtua, että joku on sitten vaikka ilmastonmuutokseen liittyen tai luonnon hyvinvoinnin suhteen, niin sitä mieltä, että te olette ainoa, kenellä on se oikea linja näiden asioiden suhteen. En mä välitä siitä, että te haluatte tänne yhtään maahanmuuttajia, niitä on jo riittävästi täällä. Et pääasia, että nyt niin kuin mennään tämän ilmastonmuutoksen suhteen tai luonnonsuojelun suhteen niin kuin mahdollisimman rajulla keinolla niin kuin tuetaan niitä ja lähdetään niitä ajamaan. Mutta tällä hetkellä 2023 Suomessa niin ihmiset eivät ole vielä siihen valmiita. Siitä se pitkälti johtuu. Mutta sitten jos mä rupean käsittelemään tota mun omaa tilannetta, niin 13 ääntä Uudellamaalla. Se on hyvin tyhjentävä vastaus siihen kysymykseen, että onko mulla kysyntää politiikassa. ei ole näköjään. Ei niinku, tuon kovempaa tyrmäystä ei voi tulla. Ei oikein mitään selittelyä enää tuon asian suhteen. Mä taisin saada viidenneksi vähiten ääniä kaikista puolueen ehdokkaista. Mun edelleen meni aika moni sellainen henkilö puolueessa, jotka eivät tehneet oikeastaan mitään vaalityötä. Minäkään en tehnyt varsinaisesti vaalityötä kovinkaan paljon, mutta mä teen sitä somessa jonkin verran. Ja se, mitä mä teen paljon, niin oli vaalikoneisiin vastaamista. Eli kaikki vaalikoneet mä täytin. Ja suurimpiin osin kysymyksistä, mä annan vastauksen myös. Eli mä kirjoitin hyvin perustellut vastaukset hyvin useiseen kysymykseen. Ja en pelkästään perustellut omaa näkökantaa, niin mä myös kirjoitin sinne niin parannusehtoja tai vaihtoehtoja, miten näitä asioita pitäisi hoitaa paremmin tai millä tavalla ne saadaan korjattua esimerkiksi. Paneuduin niihin aika pitkälti monen kysymykseen ja käytin useamman tunnin vastataakseni niihin. Ja lopputulos on 13 ääntä. Mua ei pänni oikeastaan yhtään se, että mä saan niin vähän ääniä. Se ei henkilökohtaisesti ota mua päähän ollenkaan. Kun mä lähdin näihin vaaleihin, niin mä ajattelin, että mä saisin, tai mä toivoin, että mä saisin ainakin sen 25-35 ääntä, joka on yleensä sellainen niin kuin täyteehdokkaan äänimäärä. Että mä pystyisin auttaa puoluetta sen verran edes, koska mä halusin jeesata. Mä näin niin paljon potentiaalia sinimustassa liikkeessä ja paljon hyvää. Mutta sitten kun mä en pystynyt auttaa ton enempää, niin onhan se pettymys. Onhan se pettymys, että jos mä ajattelen sitä aikamäärää, mitä mä käytin näissä vaaleissa, niin näiden vastausta kirjoittamiseen ja sosiaalisessa mediassa toimimiseen, niin se millään tapaa maksanut itseään takaisin. Jos se olisi
vaikka se edustaja mennyt läpi sillä 13 äänen enemmistöllä, niin sitä se olisi ollut hyödyksi. Mutta kun me jäätin niin pitkälle kuitenkin siitä niin sille ei ollut mitään hyötyä. Jos mä en olisi yhtäkään vaalikoneen vastaukseen kirjoittanut mitään perusteluja, niin olisiko sillä ollut mitään merkitystä? Ei, todennäköisesti. Voi olla, että mä olisin saanut muutama äänen vähemmän, mutta siinä mielessä aika ihan turha hommaa mun kohdalta. Totta kai se vähän jeesaa puoluetta, että saatiin se lista täyteen ja näin edespäin, mutta mun oma panos nyt vaan valitettavasti sitten jäi niin paljon pienemmäksi, kuin mä olisin halunnut sen olevan. Ja mä oon ihan henkilökohtaisella tasolla aina ihan tyytyväinen se, että yksi ihminen menee äänestämään mua. Kun mä 2017 ensimmäistä kertaa lähdin vaaleihin mukaan, niin kuntavaaleihin Helsingissä, niin mä ajattelin, että mua ei varmaan kukaan äänestä. Mä äänestin 250. Et se on mun mielestä aina niin ihmeellistä ja outoa, että joku ihminen lähtee kotoa ja minun mielestäni ja menee sinne ja laittaa mun numeron sinne ja äänestää minua. Yksikään ääni ei ollut koskaan mulla ollut mikään itsestäänselvyys. Eli mä oon niin kuin todella kiitollinen sitä, että yksi ihminen menee mua äänestämään. Ja kiitos kaikille niille äänestäjille, kaikille 13, ketkä kävi mua äänestämässä. Jos ette ole jo somessa, jossain Twitterissä nähneet mun kiitoksia, niin tämä video on hyvä paikka esittää kiitokset. Kiitos teille kaikille. Niin kuin sanoin, niin mä arvostan teitä kaikkia. Se, että mä sain 13 ääntä, niin mä voin analysoida sitä samalla tapaa, kun mä analysoin mun puolueenkin menestystä. Siinä on ehkä muutama syy, minkä takia se ääni potti aina niin pieneksi. Mikään näistä syistä ei kuitenkaan ole mikään sellainen suurempi asia, että se olisi ollut, että silloin suuremmalti olisi ollut merkitystä lopputulokseen. Mä olisin joka tapauksessa saanut vähän ääniä. Ensimmäinen on se, että mä olin profiloitunut jossain määrin kuitenkin Naton kannattajaksi ennen puolueisen menemistä ja ennen ehdokkuuden julistamista. Ja se oli monella ihmisellä mielessä vielä se, että mä kannatan. Ja mä en koskaan sanonutkaan, että mä en kannata Natoa. Mä vaan sanon, että mä oon tässä puolueessa mukana. Mä oon sitoutunut puolueen ohjelmaan ja noudatan sitä. Ja tässä on niin kuin tärkeimpiä asioita, minkä takia mä lähden ehdolla. Mutta se, että kun ihmiset tiesivät mun Nato-kannan joka tapauksessa, jos sä oot ehdokkaana sellaisessa puolessa, joka vastustaa Natoa, niin kuinka moni ihminen menee sitten äänestämään sellaista ehdokasta, joka on eri mieltä sinun kanssa sinne Nato-asiasta. Totta kai sä menet äänestämään mieluummin jotain muuta sen puolueen ehdokasta, joka vastustaa Natoa. Sitten taas Naton kannattajat eivät lähde äänestämään sellaista puoluetta, vaikka sen olisikin yksi ehdokas, joka on joskus kannattanut Natoa, mutta jos hän on kuitenkin ilmoittanut, että hän nyt sitoutuu tähän puolueen linjaan, niin et sä kuitenkaan mene äänestää sitä puoluetta, koska tiedät, että se vastustaa Nato-jäsenyyttä. Eli mä olin sellaisessa Nato-loukussa tavallaan tässä asiassa, että Naton kannattajat ei mene mua äänestää, koska väärä puolue. Naton vastustajat ei äänestä mua, koska vaikka mä olisin oikeassa puolueessa, niin mulla on väärä kanta siihen asiaan ja antaa vielä mun äänensä jollekin toiselle. Eli siinä suhteessa, sen takia niin se varmaan selittää osan niistä äänien vähyydestä. Toinen asia on se, että meidän puoluehan on aika nuori. Jäsenistö on nuorta ja se näkyy myös tuossa ehdokkaiden määrässä tai ehdokkaissa. Meillähän oli keskiältään nuorin niin ehdokasryhmä, alle 35. Ja sitten kun siellä on tällainen 52-vuotias papparainen, ne kannattajat ja jäsenet kuitenkin yleensä, tai sanotaan näin, että jos niitä ehdokkaat on nuoria, niin yleensä nuoret äänestää nuoria. Ja keski-ikäiset äänestää keski-ikäisiä ja vanhemmat äänestää ehkä jotain muuta, mutta kyllä hekin yleensä äänestävät sitten jossain määrin kuitenkin sitä oman sukupolvensa ehdokkaita. Ja sinimusta liikkeessä ei ole vaan riittävästi mun ikäisiä ihmisiä, jotka menee äänestämään mun ikäisiä ihmisiä. Jos mä olisin ollut ehdolla esimerkiksi sanotaan
perussuomalaisessa tai Vapauden liitossa, niin mä uskon, että mä olisin saanut, no ainakin 100 ääntä mä olisin saanut varmasti enemmän. Jos sä katsot perussuomalaisten listaa tai sä katsot Vapauden liiton listaa, niin siellä on keskimäärin mun ikäistä sakkia ehdolla. Ehkä selkeä esimerkki tästä on Paavo Väyrynen. Kyllähän koko Suomi tuntee Paavo Väyrysen. Hän on todella niin kuin pitkän poliittisen uran tehnyt, mutta eihän häntä enää kukaan tällä hetkellä äänestä, koska hänen äänestäjäkunta saa suurimmaksi osaksi mullan alla. Ja se vaan on ihan fakta. Sillä oli varmaan jonkun verran merkitystä, mutta en mä tietystikään näihin puoleen se olisi pystynyt muuten menemään. Ehkä se NATO-kanta ei olisi ollut haitaksi perussuomalaisissa, mutta Vapauden liitossa joka tapauksessa olisi ollut haitaksi. Plus sen lisäksi, että mä en muutenkaan olisi pystynyt menemään näihin puolueeseen kuitenkaan. Mutta ihan teoreettisella tasolla, niin jos mä katson muita suurin piirtein saman tunnettavuuden omaavia ihmisiä, henkilöitä, jotka olivat ehdolla näissä puolueissa, niin suurin piirtein 150 ääntä nämä henkilöt sitten yleensä saivat. Nyt jos mä rupean ihan jälkiviisaana katsoa tätä mun poliittista uraani tai siihen, mihin mä yritin päästä, se oli oikeastaan ohi jo ennen kuin se alkoi. Mähän lähdin sille tielle 2016 loppuvuodesta. Ja mä lähdin niin kuin aktivismin parin 2015. Miksi se oli sitten jo ohi ennen kuin se koskaan edes alkoi, niin se johtui siitä, että siinä aktivismin alkuvaiheella mulle lyötiin sellainen leima otsaan, mistä mä en sitten pystynyt pääsemään eroon missään vaiheessa. Se johtui pitkälti niistä ihmistä, kenen kanssa mä olin yhteistyössä. Se leiman takia mulla ei ollut mitään mahdollisuutta mennä mihinkään isompaan puolueeseen missään vaiheessa. Se olisi ollut todennäköisesti mahdollista, jos mä olisin jossain vaiheessa tehnyt selkeän pesäeron näihin ihmisiin, kenen kanssa mä tein sitä aktivismia siinä alkupuolella. Mutta mun moraalikäsitys vaan soti sitä vastaan, että mä olisin lähtenyt tekemään niin näkyvää pesäeroa. Se ei riittänyt, että mä en ollut näiden ihmisten kanssa enää varsinaisessa yhteistyössä. Mun olisi pitänyt alkaa riitelemään julkisesti näiden ihmisten kanssa ja puhumaan kaikkea pahaa näistä. Mutta se vaan soti mun niin kuin, moraalia vastaan. En mä halunnut alkaa tekemään mitään sellaista, että mä olisin alkanut haukkua sellaisia ihmisiä, kenen kanssa mä oon aikaisemmin tehnyt jotain juttuja tuolla aktivismin parissa. Mä olin vaan yksinkertaisesti liian suoraselkäinen, että ei mulla ollut mitään kiinnostusta alkaa haukkumaan toisia ihmisiä julkisesti ja työntää niitä bussin alle, vaan sen takia, että mä olisin päässyt poliittisella urallani jotenkin eteenpäin ja olisin päässyt johonkin perussuomalaisiin tai kristillisdemokraatteihin tai mihin mä nyt olisin voinut päästä mielonkin hetkellä, niin se vaan soti mun niin kuin oikeastaan juo vastaan. Se nyt maksoi sitten sen, että mulla ei ollut mitään pääsyä isompiin puolueisiin. Siitä huolimatta, että mulla menee ensimmäiset kuntavaalit tosi hyvin, niin mä ihmettelin sitä jossain vaiheessa, että monia ihmisiä kyseltiin vaikka perussuomalaisiin kristillisdemokraatteihin, monia aktivisteja, niin lähetettiin seuraaviin kuntavaaleihin tai eduskuntavaaleihin varten lähetettiin kysymyksiä, kysyin, että haluaisitte tulla ehdolle tai jotain tällaista. No ei tannut eduskuntavaaleihin välttämättä, sitä mä en nyt oikein muista, mutta ainakin seuraaviin kuntavaaleihin tuli paljon kysymyksiä. Ja mä ihmettelin sitä, kun mulla on itsellä kuitenkin, mä pärsin aika hyvin. Sitten oli sellaisia ihmisiä, jotka olivat niissä eduskuntavaaleissa saanut 20 ääntä, 30 ääntä, ja kukaan ei kysele mua mihinkään mukaan. Niin kyllä se oli aika selvä homma, että
että mun olisi pitänyt niin kuin selkäranka olisi pitänyt taipua, mutta kun se ei taivu niin, sitä varmasti taipuvaa selkärankaa tarvitaan ja tarvitaan politiikassa jonkin verran jossain tilanteessa, mutta mulla se nyt ei vaan taipunut niin, tämä nyt oli sitten lopputulos mun poliittinen ura tyssäs oikeastaan jo siinä vaiheessa. Että mulla oli jäljellä vaan sitten enää niitä pienpuolueita, jotka sitten kuitenkin halusivat aina jonkun mukaansa, jolloin se kriteeri vähän pienempi, jotka välittäneet siitä, että mitä sä oot, minkälaisissa toimissa, minkälaisia asioita sä oot tehnyt aikaisemmin. Kun mä mietin vähän taaksepäin, että mitä näissä aikaisemmissa vaaleissa ja vaalityössä on tapahtunut. Mulla on kahdet eduskuntavaalit käytynä ja kahdet kuntavaalit. Ja ei mulla oikeastaan mitään negatiivista kenestäkään sanottavana. Mun mielestä kaikki meni tosi hyvin ja kaikkien kanssa oli mukava tehdä asioita. Ja mitä negatiivista ei oikeastaan ole sanottavana. Ehkä ainoa, mikä mä voisin keksiä, on se, että ensimmäisessä kuntavaaleissa niin Väyrynen ei uskaltanut mua laittaa Helsingin poliisiasian neuvottelukunnan varajäseneksi, joka olisi ollut se paras paikka, mihin mennä. Nämä oli näitä paikkoja, mitä jaettiin sitten niin kuntavaalien tulosten perusteella. Hän ei uskota mua sinne ehdottaa. Ja sitten hän päätti, että hän laittaa mut, tai kysyi totta kai multa, että haluatko mennä sitten lautamieheksi, että mä en tätä uskalla sulle antaa, koska syystä tai toisesta. No, mä sanon, ok, no mennään sitten lautamieheksi, mutta se vähän päänni myöhemmin, koska mä olisin halunnut päästä sinne. Ja siinä ei ollut oikeastaan mitään oikeaa syytä kieltää mua menemästä sinne, niin joka oli meille tarjolla. Et siinä meni sitten joku toinen henkilö. Mut se nyt on ehkä ainoa, mikä mua pikkasen jälkikäteen bänni, että koska mä olisin oikeasti halunnut olla politiikassa mukana ja lautamiehen homma ei varsinaisesti ollut kyllä mitään poliittista. Vaikka se poliittisen peruste jaetaankin ne paikat, niin ei se varsinaisesti politiikkaa ole. Mulle tuolla yksi muisto mieleen tuosta vaalityöstä. Mä olin kerran Narinkatorilla ja sinne tuli sitten sellainen professori. Hän sanoi, että hän on joku kansainvälisten sopimusten professori tai joku tällainen. Ja nainen. Kyllä mä uskon, että hän oli oikeastikin. Kyllä hän esitti nämä asiat juuri sillä tavalla, miten voisi ajatella, että tällainen professori näistä asioista puhuu. Ja kyllä hän oli ihan sen ollen, että hän saattaisi ollakin se, mitä hän sanoi. No hän tuli sitten siinä puhumaan ja sanoi nämä sättimään jotenkin mua siinä, että hän on se ja professori jossain, hän oli jossain Briteissä muistaakseni niin, professorina. Että kuulet, että ei näitä rajoja voi laittaa kiinni ja kaikkea muuta kansainvälisiä sopimuksia, etteikö te nyt ymmärrä sitä, että meillä on tällaiset kansainväliset sopimukset ja lait ja meidän pitää niitä noudattaa. No mä vastasin siinä hänelle, että sehän oli hyvin tällainen ylimielisen oloinen, kun hän tuli mulle puhumaan siitä. Mä sanoin hänelle siinä takaisin sit kuitenkin, että niinku mitkä kansainväliset sopimukset eivät voi kävellä jonkun valtion tai sen kansalaisten turvallisuuden tai ja hyvinvoinnin edelle. Eli jos meidän kansallinen olemassaolomme riippuu siitä, että meidän on irtauduttava jostain kansainvälisestä sopimusta, niin totta kai me voidaan sen tehdä. Ja se ilme, kun hänellä meni, hän meni ihan niin kuin vakavaksella. Ja hän jotenkin tajusi, että hetkinen, että tuo niin kuin kouluja käymätön rajakki tuossa noin, niin ei se olekaan niin hölmö, ei se olekaan niin tyhmä. Kyllä se jotain niin kuin ymmärtää asioista. Ja sääli, että siinä ei ollut kukaan kuvaamassa.
Olisi ollut kiva, kun olisi saanut sen videolle. Mutta ei se mitään. Sen jälkeen hän lähti siitä pois. Ja eihän, hänestä tulikin yhtäkkiä sellaista ylimielistä ihmisestä. Tulikin ihan tavallinen, mukava ihminen sen jälkeen. Sääli, että mä en päässyt tätä osaamista ja tätä puolta niin koskaan ääniin näyttämään. Mä tiedän, että mä olisin ollut hyvä tällaisten niin kuin äärivasemmistolaisten kanssa keskustellessa. Mä olisin aika useasti pystynyt jauhottamaan nämä ihmiset. Mutta jos mä en saa sitä mandaattia ihmisiltä, että he menevät äänestämään ja ajamaan heidän asioita, niin se on sitten oikeastaan loppupeleissä oma vika. En mä siihen voi mitään muuta sanoa. Että jos mä en pysty vakuuttamaan edes niitä niin sanottuja varmoja äänestäjiä antamaan äänensä minulle, vaan tämä porukka menee mieluummin äänestämään jotain valtakuuluu Kremlille tai Vajaden liittoa tai Venäjän kanssa ensin sakkia, kun he voisivat antaa minulle äänensä, niin se on oikeastaan loppupeleissä mun oma vika. Siitä huolimatta, että tämä porukka, ne varmat äänestäjät, ovat niin kuin suurimmaksi osaksi mielenvikasta sakkii, vajaa älyisiä, eivät todellakaan kaikki, mutta suurimmaksi osaksi ovat. Niin se, että mä oon ajatunut tällaisen ryhmään joskus, ja siellä on niitä niin sanottuja varmoja äänestäjiä, jotka sitten mieluummin äänestävät jotain ihan täysin huuhaa tapasta kuin minua, joka yritän sitten ihan järkevästi asioita argumentoida, joka on ihan oikeasti niitä asioita ajatellut, eikä vaan huuda tuolla noin niin kuin hulluna jotain ihan typeriä asioita. Niin, sehän on täysin mun oma vika. Mutta ei mulla ollut silloin aikoinaan mitään kaukoputkea, millä mä olisin pystynyt näkemään tulevaisuuteen näitä asioita. Kun mä lähdin näihin aktivismipariin, niin mulla ei ollut minkäännäköisiä aikeita tai haluja lähteä politiikkaan mukaan. Ne syntyi sitten vasta siinä myöhemmässä vaiheessa. Mut jos mä pääsin ajassa taaksepäin, niin mä tekisin asiat vähän toisin. En mä olisi lähtenyt tuohon aktivismin mukaan. Mä olisin sitten yrittänyt politiikkaan päästä jotain muuta kautta. Ja varmaan olisin päässyt. Ja varmaan olisin päässyt johon isompaankin puolueeseen. Mutta niin kuin sanoin, niin se oli jo tavallaan loppu ennen kuin se koskaan alkoikaan. Mutta jos mä mietin tätä asiaa, niin tähän on loistava juttu kuitenkin, koska tuo 13 ääntä on sellainen määrä, että siinä ei ole mitään jossiteltavaa, ei mitään. Että jos mulla olisi tullut enemmän niitä ääniä, niin sitten mä voisin aina miettiä, että mitäköhän jos, pitäisiköhän seuraava kerralla yrittää taas. Mutta nyt ei jää mitään sellaista. Nyt on niin kuin ihan täys selkyys siitä, että minulla ei ole tarvetta politiikassa, mä en pysty saamaan kannatusta riittävästi ja uskottelemaan ihmisille, että mä olisin hyvä henkilö, sopiva henkilö johonkin poliittiseen virkaan. Niin näin se pitää loppukin. Joko tyrmäykseen tai voittoon. Tämä oli täys tyrmäys. Pääasiassa lähdetään kengät jalassa taistelutantereelta. Voitto tai häviö, aivan sama. Mutta mä annoin kaikkeni, mä tein kaikkeni, mä sen tämän yritin. Ja mä oon onnellinen siitä, että mä pystyn tekemään tämän viimeisen vaalityöni niin näin hyvässä porukassa kuin Sinimusta liike. Se on hieno asia. Kiitos kaikille näille ihmisille. Tsemppii kaikille, jotka jatkaa politiikassa. Mä tein parhaani, mä yritin. Jonain päivänä, kun tulee se hetki, että on aika siirtyä täältä onnekin muualle, niin mä voin katsoa taaksepäin ja sanoa, että mä ainakin yritin. Ja se oli kaikista tärkeintä tässä. Mutta tsemppii tosissaan kaikille, ketkä jatkavat. Ja mulle se oli tässä. Moi!